Morjens, mä ajattelin tehdä tämmöstä välivlogia, niin kun jossa kerron itsestäni asioita. Eli nimi on Roni. Mä olen 15-vuotias, painajan varmaan jotain 65 kiloa. Mun harrastukset on videoiden tekeminen. Sitten mä laskettelen. Tänä vuonna mä otan lautailun, tai oon mä lautailu ennenkin, mutta mä oon vuokraillut sitä lautaa. Mut se tulisi niin kalliiksi, ei sitä kannata tehdä niin kantavia. Mun mielestä on joku halpa lauta. Mä ostaa laudan ja nää kengät. Mutta mä nyt oon laskenut vineillä. Mulla on Nordican Ace of Spades vinit. Sitten mulla on joku nyt, mulla oli ennen Nordican monat, nyt mulla on nää joku trossingolit. Sitten nyt ne on niinku, mä käytän pihalaskussa niitä Nordican Ace of Spadesia, kun ne on mun vanhat sukset niinku. Mutta ne on käytännössä vielä, että mun omat sukset on 4 senttiä pitemmät kuin ne, et siinä ei oo käytännössä mitään eroa, että mä laskettelen sitten. Mulla on ne, millä mä yleensä lasken sitten rinteessä, niin ne on nää Heedin, oliko se nyt Orange and Apple tai joku tämmönen. Sitten mä harrastan kitaran soittoa ja muutenkin musiikkia. Mutta kitaran soittoa mä en oo soittanut pitkään ja siitä mä tykkään. Ja sitten mulla on rummut ja sit mä tykkään tästä, mä tykkään pelaamista. Koneella mä en pelaa oikeastaan, mutta joskus jotain Minecraftia tai sitten just jotain TF2 tämmösiä ja lollia tämmösiä ilmaisia. Minecraft joskus ostanut sen ilmanen, mutta anyway. Jotain lollia ja TF kone. Sitten mä niinku näitä pleikalla. Mun lempparipelejä on ollut Uncharted 3 ja Assassin's Creed 3. Ja nyt kun tuli se Assassin 4, tai en mä varma tuliko se vielä, Assassin's Creed 4 Black Flag. Se kyllä vaikuttaa aika mahtavalta, koska merirosat on vaan niin mahtavia. Sitten toi on kanssa hyvä oli toi. Mikäs tän on siis? No GTA on tietysti aika hyviä. Sitten mä kanssa sitä Watch Dogsia odotan aika paljon, että sitten mun perheestä mun äiti ja isä asuu ihan yhdessä ja mä asun niillä ja sitten mulla on 2 pikkusiskoa, sit meillä on kissa ja koira. Mun musiikkimausta niin nyt mulla soi tää esim. Mikä tää on Avicii. You Make Me tai joku. Sitten mä kuuntelen just kaikkea niinku vanhaa rockia ja sitten joskus jopa klassista ja tämmösiä. Tosi vanhoja. Sitten mä tykkään kanssa kaikesta esim. Monesta räpistä. Mä en ihan sitä gangsta-räpistä, niin se ei oo ehkä mun juttu eniten. Sitten mä tykkään kanssa harrastuksiin nuottu laittaa, että mä pidän kuvauksesta. Niinku, siis teette videoiden kuvauksesta on ihan mun lemppari, mutta siis niinku valokuvaamisesta ja siinä niinku tämmösiäkin maisemia on tosi kiva kuvailla. Ja muuta. Mulla on just silleen aika menee nää mun mistä mä pidän niin paljon. Mulla on koulussa on nää, mitä näitä ne on. Siis toi musa, kuvis ja tekninen. Sitten syventävä on tää äikkämusa eli näytelmämusiikki. Ja se on se, mä tykkään näyttelemisestä ja tämmösestä. Se on, mä nyt en tykkää, mulla on se niinku jostain sadusta, semmoista remixiä, mikä nyt ei oo yhtään kulunut tähän ajan kohtaan, koska no nythän on tehty todella paljon, niin kaikista vaan vanhoista tarinoista on tehty elokuvat ja muut niin siitä missä on niinku ne Kaija Kerda ja se Lumikuningatar niinku sieppaa sen kain silleen, että sillä menee niinku sydämeen ja silmiin jäänsirpaleita. Ja sitten niinku se on se Lumikuningattarin vallassa ja sitten Kerda etsii isä ja niin ja kun kengä pois. Joo, etsii isä ja sitten se löytää sen lopulta ja sitten ne
niin suutelee ja kain sydän sulaa ja elää onnellisen elämänsä loppuun asti. Ja me ollaan päätti, tai mä en oo päättänyt, tai ne opettajat päätti. Me tehdään remiksi siitä. Elikkäs se tarkoittaa käytännössä sitä, että meillä on siinä ryhmässä 2 poikaa. Elikkä se tarkoittaa käytännössä sitä, että me ollaan siinä niinku jossain jopa sivuroolissa käydään siinä metsävaiheessa. Ja sitten vittu nyt. Pitäisikö alkaa tää biisi häiri? On niin hyvä biisi. Niin sitten ne on päättänyt sille, että siihen toikin lesbopari sen takia. Ei sillä ei mitään lesboa vasta, mutta se on vaan niin mukava just näytellä jotain vähän isompaa osaa ehkä kun no mä oon siinä kukka. Tälleen päätelkää siitä. Ja sitten koska se on nykyversio ja kukat eivät puhu, niin mä oon sitten joku mallipoika jossain diskossa. Sen toisen pojan kanssa meidän ryhmässä, että that's how we roll. Niin. Tää niinku siitä saatte päätellä, että mitä mä tykkään tästä meidän esitysjutusta. Mutta siinä nyt vähän poikkesi aiheesta tää video, mutta no, mikä siinä aina voi vähän poiketa aiheesta. Vitsi, mulla on nyt kasi iässä, kun mä oon pidetty tätä kameraa täällä kylmässä, mutta no, tässä oli tän kertaista videoa. En oo pitkään aikaa tehnyt videoita, koska olin semmoisella seurakunnan syysleirillä. Se oli tosi mukaan, piti jätetään vlogia, mutta ei se sit ollut, tai oli vapaa-aikaa, mutta esim. Mä olisin saanut sen ulkona tehdä rauhassa, mutta ei oltu ulkona hirveesti. Niin mä soittelin kitaraa ja lauleskeltiin paljon ja tämmöistä muuta kivaa, mutta niin tässä oli tämänkertainen. Kiitos katsomista. Tilatkaa, kommentoikaa, tykätkää. Seuraavan videon ajattelin tehdä tämmöisellä aiheella kuin mun eka kerta. Jep, en ajatellut kertoa siitä, mitä te perversisti ajattelitte. Mutta sitten ekoista kerrasta, milloin Mika on ollut ekat sanat ja tämmöiset. Jos kommentoihin voi ehdotella kaikkia. Ja mä siinä valikoin parhaat niistä. Jos sen jotain valikoitavaa on, että ei varmaan hirveästi kommentteja. Mutta kiitos katsomisesta, se on moro!